Tervetuloa Helian ja Annin opetusvideon osa 1. Hei Helia. Hei. Lääkäri on määrännyt sinulle Pulmicort Turbuhallerin sinun astmasi hoitoon. Eli tämä lääke on tarkoitettu hoitamaan astman aiheuttavaa tulehdusta keuhkoputkissasi. Tämä lääke siis ei ole semmoinen avaava lääke, jos sinulle tulee astmakohtaus. Sitä varten on sitten toinen lääke. Okei. Ja lääke voi aiheuttaa lievää kurkunärsytystä, yskimistä tai sienitulehduksen suussa ja nielussa. Että niistä oireista ota yhteyttä lääkäriin. Joo, otan. Eli otetaan tämmöinen nopea opetuskierros. Eli pidä pystyasennossa, kierrä suojahylsy auki tai irti. Siellä pohjassa kun kierrät, pitäisi kuulua semmoinen naksahdus. Noin, ja sitten takas. Ja nyt kun tämä ensimmäinen kierrätään, niin tee vielä toisen kerran. Toinen naksahdus tulee ja takas. Yes. Näin. Sitten keuhkot tyhjäksi. Ja laita suu kappaleilla. Ja vedä riuskasti oikein voimakkaasti sisään. Pidätä hetki ja sitten nenän kautta rauhallisesti ulos. No ja sitten volittaa takaisin. Sitten käytön jälkeen olisi hyvä huudella suu ja vähän kurlata. Mutta älä kuitenkaan niele sitä vettä, että se pitäisi sitten sylkästä pois. No just. Ja sitten kerran viikossa pyyhit kuivalla paperilla tätä suuosaa, niin sinne muista, että pitää olla kuiva, ettei mene sitten vettä sinne sisälle. Ja nyt kun se on siinä kätevästi auki, niin mä voin näyttää, että se on annoslaskurin, eli se löytyy tuosta. Siinä, kun se tulee ensimmäisen kerran näkyviin, semmoinen pieni punainen raita siinä. Se tarkoittaa, että siinä on noin 20 annosta jäljellä. Ja sitten kun se punainen on siellä ihan alalaidassa, niin silloin tämä turbuhalleri on tyhjä. Selvä. Sitten vaan uutta käyttää sen jälkeen. Okei, hyvä. Kiitos. No, kiitos. Eli näin käytät Pulmicort Turbuhalleri.